treeni? No. Onko me väärin päin? En mä tiedä. Oletteko käyttänyt tätä laitetta paljon? Ei. Aika vaikea. Hei, nyt mä pääsin ryhtiin. Onks tää sellaista laitetta, millä voi treenata lentämistä? Pidät leukoja just tangossa. Tarviiks lentämiseen leukaa? Onks mun kaksoisleuka? Ei. Siis vihjaat sä? Hei, nyt mä tiedän mikä tää on. Eiks tää Lahdessa niin mäkihyppyharjoitus? Mennä tohon. Mikä perkele toi on? Tää on varmaan sellainen, kun poliisit tulee tähän, niin sitten pysyks pystyssä, että voiks ajaa autoon. Sä ajat! On muuten paha.